Morjesta, morjesta. En lähtenyt tänään tonne Tähkäpuistoon, kun siellä on oikeasti kylmä. Ja vaikuttaahan tää nyt virallisemmalta, kun mä oon tällainen niinku sisästudio-oloissa, ettei tää ole tämmönen puistokemisti juttu. Eli nyt niinku sain juuri äsken tietää, että tää Panu Valtteri Huuhtanen ei saanut hovioikeuteen valituslupaa. Eli tää hänen ja Hannele Al-Hamzawin toi käräjistä tää tuomio jää voimaan semmosenaan. Mulla oli siinä mielessä mukava tilanne, että mä sain tuoreeltaan heti Hannelelta kommentit. Kuunnellaan ne tähän väliin. Miltä tää nyt tuntuu, kun vihdosta viimein tuli se päätös, ettei tarvi olla enää löysässä hirressä, vaan oikeus toteutui? Joo, okei. En yhtään osannut aavistaa sitä, kuinka kauan tähän menee tähän vastauksen saamiseen. Ja nyt tosiaankin tulin töistä kotiin tuolta ja avoin sähköpostin, niin näin. En ole ehtinyt vielä lukemaan, mutta olen nähnyt nyt tämän päätöksen, että jatko-oikeudenkäyntilupaa ei myönnetä. Ja tuntuu tosi kivalta siinä mielessä, että ei tarvitse tämän saman asian kanssa jäädä vääntämään nyt enää, että tämä on loppuun käsitelty ja mun asianajaja hoitaa tätä sitten eteenpäin, että millä tavalla Huhtanen sitten aikoo nämä korvaukset hoitaa tai täytyykö se sitten viedä niin kuin jotenkin eteenpäin. Mä en tiedä näistä käytännöistä niin tarkkaan, miten nämä menee, mutta ihan kiva juttu, että saa keskittyä muihin hommiin. Tässä on opiskelut ja vaalit ja ei tarvitse tätä nyt sitten enempää miettiä. Ja ihan oikeudenmukainen päätöshän tämä on siinä mielessä, että olisihan se jatkokäsittely tuolla hovissa ollut ihan järjetön siinäkin mielessä, koska tämä oli niin kuin täysin selkeä nämä näytöt ja mitä tästä on tapahtunut, niin siinä mielessä ihan turhan päivän, että eihän siinä ole mitään epäselvää. Niin kuin Carlos säkin tiedät, kun oikeussalissa oli. Kyllä tiedän. Täysin pätevät ne näytöt, että vaikka nyt on muuta esitetty tuolta toisen osapuolen taholta, mutta sehän nyt ei ole totuudenmukaista, mitä sieltä on esitetty. Joo, mukava kuulla, onneksi olkoon ja loistavaa koulupäivää sinne. Kiitos, koulupäivä on loppu. Toinen koulupäivä, mutta toinen alkaa kohta. Mulla on 2 ammatin opiskelua päällekkäin menossa. Selvä. No nyt kerkee opiskella, kun ei tarvitse tuommoisiin hömpötyksiin enää aikaansa tuhlata. Kiitos. Joo, ja tsemppiä kaikille niille ihmisille, jotka joutuu tämän ihmisen kohdalta samanlaisen kohteeksi. Et ei muuta kuin voimia ja tämmöiselle ei pitää antaa periksi. Elikkä näin siinä sitten kävi, että ei tarvitse keväällä haaskata aikaansa Turkuun tulemalla. Panun ja Hannele voi keskittyä muihin asioihin, jotka todennäköisesti on hänelle paljon tärkeämpiä kuin tämmönen turhanpäiväinen niin kuin Panun venkoilu. Eli tässä oli tämmönen lyhyt lähetys. Kiitos Hannelelle toi kommenteista. Tsemppiä sekä Panulle että Hannelelle elämässänne ja Jumala siunakkoon teitä kaikkia. Morjes!